meillä ei ole mitään hätää pelienkään suhteen. Maailman kovin sit. Joo, nyt tulee taas niinku facepalmeja kaikilta. Montaks voittoa ootte saanut? Yhden. Neljä. Neljä. Toivon. Okei. Kiitos, että olitte rehellisiä. Mut sen kun laskee yhteen, se on 14. Niin se on just näin. Tiimissä, kato, sanotaan kai. Meillä on nyt meillä on lobissa sitten on ronttikin näkyvän jonossa.